11-vuotias kiteeläinen Roni Ratinen hyppää moottoripyörällään vaaleatukka hurmuten rampista korkealle ilmaan. Ilmasta hän morjestaa kuvaajalle, väliin hän heittää molemmat kätensä irti ohjaustangosta. Otteet ovat hämmästyttävän varmat. Isää eivät pojan temput pelota yhtään. Ei ole minkäännäköistä hirvitystä. Eikä sen on oppinut näkemään ja tuntemaan kaverin siitä, että tietää, että mitä hän tekee ja millä tavalla hän tekee. Että tekee juuri sen, mitä osaa ja ei ota niin kuin minun silmissä riskiä yhtään enemmän ennen, mitä on tarpeen aina. Roni hyppäsi mopon selkään ensi kertaa 4-vuotiaana. Sen jälkeen kaksipyöräisten ohjaimissa on kulunut tuhansia tunteja. Minkä verran niin kuin päivässä sulla kuuluu tuossa moottoripyörän selässä? Mä en tiedä. Kyllä siinä aika monta tuntia. Missä sä sitten ajat? Radalla ja mehässä ja joka paikassa vähän. Ronin kiinnostus ja lahjat eivät rajoitu yhteen lajiin. Pyöriäkin tarvitaan siis kaksi erilaista. 85 ja toinen on 80 trial-pyörä. Eli mitäs kaikkea sinä niiden kanssa sitten teet? No rossiajan ja hypin rampista ja keulin sillä trailpyörällä. Kilpailuja Ronilla on takana useissa lajeissa. Yleensä kilpakumppanit ovat häntä vuosia vanhempia. Sen suurempia kisattu on 65-ajoista siitä lähtien, kun Suomessa on 65-osilla ruvettiin ajamaan kilpaa, niin niistä ajoista niin on ajanut 65-osella rossia Suomessa Virossa. Sitten Viron puolella cross country, eli näitä 2 tunnin kestävyysajoja. Ne nyt on ollut hänen mielestään ne varmaan parhaat muistot ja kokemukset. Trialia on kilpailtu tänä vuonna nyt ihan mielenkiinnosta, että nähtäisiin mitä laji on ja mitä saisiko siitä jotakin ideoita kotiharjoitteluolosuhteisiin ja pihoille, mitä sitä pitää rakentaa. Ja motocrossia tietysti sitten Suomessa on ajettu viime vuonna aktiivisesti. Enduroa on ajettu sitten totta kai näitä meidän paikallisia enduro-sarjakilpailuita, mitä niin kuin on kerhon jäsenten välisiä ja näissä. Viime kesänä Roni pääsi Suomen ainoan FMX-ammattilaisen Jussi Seljaksen oppiin. Sen myötä hän on esiintynyt moottoripyörätemppuineen erilaisissa tapahtumissa tuhansien ihmisten ihmeteltävänä. No se niistä on niin kuin jäänyt itselle päällimmäisenä mieleen, että ei ole isänsä hermot, että eikä äitinsä eikä kenenkään muu. Että aivan sama ajatko harjoitusta yksin vai ajatko siinä täydelle 10 000 ihmiselle niin kuin Teivossa, että näyttäisi nauttivan tilanteesta ja olevan niin kuin aivan oma itsensä siinä tilanteessa ja pystyy tekemään sen mitä osaa ja jopa tietyissä vaiheissa vähän vaikka enemmänkin, että sitten näyttäisi, että siinä enemmän mitä enemmän ihmisiä, niin vähän tulee viilis niin kuin aijaa. Ronin harrastukseen palaa aikaa ja rahaa runsaasti. Pojan into on kuitenkin niin aitoa ja tarttuvaa, että useimmiten kisa- ja showmatkoilla mukana on koko 7-henkinen perhe. Tulevaisuuden suunnitelmat ja lajivalintakin ovat silti vielä täysin auki. Ronille tärkeää on vain yksi asia. Ajaminen.